Äärimmäisen hyvää huomenta. Tästä viikosta on tulossa erittäin mielenkiintoinen. Päätin viime viikolla pitää sellaisen terveysviikon käytännössä. Mä oon menossa 40 minuutin päästä verikokeisiin. Aamulla kun heräsin, mittasin heti verenpaineen, kävin vaalla. Tämän viikon aikana on tarkoitus mitata verenpaine joka aamu, käydä vaakalla joka aamu, joka ilta, seurata omaa unta, leposykettä ja muutenkin pitää kirjaa kaikista tämmöistä terveysjutuista, mitä mä nyt voin kotioloissa mitata. Mä oon menossa kohta sellaiseen sydämeen liittyviin verikokeisiin, missä mitataan erinäisiä asioita. Katsotaan kohta tarkemmin, mitä ne on. Laitetaan linkki alas, niin voitte katsoa myös itse. Tuli ajatukseksi pitää tällainen terveysviikko oikeastaan vasta viime viikolla, kun moni asiakas aina puhuu verenpaineista ja verikokeista. Ja sit mulla heräs sellainen ajatus, että milloin viimeksi mä oon käynyt jossain verikokeissa, missä on mitattu jotain kolesterolia esimerkiksi. En varmaan ikinä. En ainakaan muista nähneeni semmosia tuloksia koskaan. Varmaan joskus lapsena neuvolassa tai jossain synnytysosastolla mitattu viimeksi. Niin tuli mieleen, että oiskohan korkea aika mitata semmostakin tärkeetä statsia. Muun muassa se kolesteroli vaikuttaa kuitenkin tosi paljon omaan terveyteen ja mua kiinnostaa älyttömästi, että mitä mun kropan sisällä tapahtuu. Mehän ei voida millään tietää, mitä meidän kropan sisällä on meneillään. Vaikka mä kuvittelen itse, että mun ravitsemus, liikuntatottumukset on aika hyvässä balanssissa sinänsä. En syö hirveästi roskaruokaa, tulee syötyä jopa vihanneksia, käytettyä erilaisia lisäravinteita terveyttä tukemaan, mutta ei sitä koskaan tiedä, minkälaisia puutostiloja tuolla kuitenkin loppujen lopuksi kropassa on. Itsekään en ole niin herkkä ihminen, että tuntisin heti, jos vähän on jotain C-vitamiinin puutostilaa tai D-vitamiinia pitäisi saada tai lihakset kramppaa, magnesiumia puuttuu tai jotain vastaavaa. Nyt tuli mieleen, että olisikohan korkea aika mitauttaa edes jotain arvoja. Eli 40 minuutin päästä meidän verikokeisiin ja en tiedä milloin tulokset tulee, toivottavasti nyt tämän viikon aikana kuitenkin. Jos sieltä jotain löytyy, niin sitten lähdetään korjaamaan niitä juttuja. Samoin verenpaineen kanssa, leposykkeen kanssa. Jos mä löydän jotain semmosia poikkeavuuksia, mitkä ehkä vaatis korjausta, niin sitten lähdetään vaikuttaa niihin ja tehdään samanlainen terveysviikko joskus myöhemmin. Mutta katsotaan nyt ensimmäisenä tämä verikokeen sisältö. Varasin siis viime viikolla Synlab-nimiseltä laboratorioyritykseltä sydänpaketti veritestin, mikä maksaa 56 €. Tämä mittaa muun muassa glukoosia, hemoglobiinia, kaliumia, natriumia, magnesiumia, kolesteroliarvoja ja jotain muita koodinimiä, mitä en nyt edes ymmärrä tosta, mutta todennäköisesti nämä selviää viimeistään sitten, kun tulokset saan. Tai vahvistuksen sitten sähköpostiin ja tekstiviestillä tästä laboratoriotutkimuksesta ja tässä kerrotaan valmistautumisesta. Eli verikokeet, ainakin tämä verikoe vaatii paastoa, joten mä en ole syönyt nyt yli 12 tuntiin. Tässä suositellaan 10-14 tuntiin, niin aika hyvin osuu siihen haitariin. Pitää välttää kahvia, teen juomista ja alkoholin käyttöä. En ole juonut kahvia tänä aamuna. Mä haluan saada mahdollisimman luotettavat tulokset kuitenkin tästä testistä. Lääkkeitä en ota. Kannattaa välttää näytteenottoaamuna luontaistuotteita ja vitamiineja. Ei ole tullut niitäkään otettua. Välttää hikoilua. Mä meinasin tänään lähteä juoksulenkille, mutta se taitaa nyt jäädä. Eli 8:00 on näytteenotto, 10:00 pitäisi olla töissä. Niin taitaa lenkki jäädä tältä päivältä. Mennään sitten illalla salille. Ennen näytteenottoa on hyvä istua vähintään 15 minuuttia. Tuo on viimeinen ohje ja mä luulen, että mun on varmaan aika
kohta juosta tuohon näytteenotto paikalle, koska kello alkaa olla 7:30. Toisaalta ihan järkyttävän hyvä juttu, kun katsoin viime viikolla näitä näytteenottopaikkoja Kotkassa, niin toi näytteenottokeskus on 50 metrin päässä tästä mun kämpästä. Menee siis ehkä semmonen 2 minuuttia kävellä tohon. Ei todellakaan mikään paha etappi, eikä todellakaan mikään suuri kynnys lähteä sinne, mutta tähän väliin on pakko sanoa, että mä inhoon neuloja. Semmosia pitkiä neuloja, jotka työnnetään tosta sun suonesta sisään ja tulee aina semmoset kylmät väreet jo siitä, jos asiakkaat puhuu, että kävin ottaa tässä verinäytteen. Niin, mutta nää on näitä pelkojen voittamisia, tai ei välttämättä pelon, mutta semmonen epämiellyttävä asia, mitä en kovin mielelläni halua tehdä, mutta nyt tällä asialla on sellainen suurempi tarkoitus ja mä haluan tehdä tän, mä haluan tietää, mitä mun kropan sisällä tapahtuu. Tää oli tällainen lyhyt briefaus ennen tosikoitosta, palataan astialle sen jälkeen. Fiiliksiä ja tunnelmia ja buu! Toivotaan, että niillä ei ole mitään ongelmia löytää näitä suonia sieltä. Mä luulen, että on näytteenottajan lempipäivä, kun mennään näitten kanssa. Paineet kohilla. Kamera en kehtaa ottaa. Matkaa kuvataan nyt hetki kännykällä ja mennään katsomaan, että mikä on lopullinen tuomio. Pyörynkö siihen tuoliin vai en? Ja kuinka paljon ylipäänsä ottaa sitä verta? Toivottavasti nyt ei ihan 10 purkkia kuitenkaan, 1,5 litraa kaikkiin testeihin. Toivottavasti tää menee nopeasti ohi. En tykkää verestä niin. No niin, ja kohta ollaankin jo perillä. Kyllä on nättiä täällä Kotkassa, kun kaikki on niin lähellä. Salille 50 metriä. Ja oikeastaan tuohon näytteenottopaikkaan, niin se on tuossa kulman takana. Alle 50 metriä. Ja perillä ollaan, meni 3 minuuttia. Laboratorion auki ja on se jo auki. Huoneessa tarkka aika 7 minuuttia, niin kuin arvelin. Se sanoi heti, että sulla on niin hyvät suonet, että ei tähän tarvii tätä kompressiosidettä. Kiitos. Maksoi 69,50 €, vaikka katsoin netistä, että olisi ollut halvempi. No, terveydestä kannattaa maksaa. Selvittyy, hän pyörtynyt. Siinä on. Se näytteenottaja muuten hämmästi sitä, että se ei löytänyt mitään lähetettä näitä testejä varten. Sitten se ihmetteli, että oot sä oikeesti niinku omakustanteisesti ottamassa näitä testejä. Ei ilmeisesti ole ihan niinku yleistä, että jengi menee tommosiin testeihin ja maksaa ne itse ilman mitään lääkärin määräystä. Mutta ei se mitään, näillä mennään. Toisia kiinnostaa oma terve. Löys ensimmäisellä tökkäyksellä suonen ja otti 4 putkiloa verta. Ei ole tossa nyt ihan montaa desiä kuitenkaan lähtenyt, onneksi. Mut kyllä tosta aina kun käy tommosissa verikokeissa tai jossain kun rokotuksen tai jotain, kun sä näet sen neulan, niin tulee semmonen heikotus, ällötysolo. No sais kuvailla. Vieläkin on sellainen puistattava olo ton jälkeen, vaikka tästä nyt on taas jo 10 minuuttia, kun se loppu, niin silti on vähän sellainen ja tuntuu tyyli se neula vieläkin tuossa suonessa. Tietysti katsoo sitä neulaa, no joo, siinä se nyt on. Ei niinku pahan tuntunut, ei tunnu pahalta kun se laittaa siihen, mutta silti se fiilis mikä siitä tulee kun sä näet sen neula, niin se on kaikista pahinnoissa. Kaikissa rokotuksissa. Tatuointi ei ollut niinku mitään verrattuna tuohon rokotukseen. Siinä ei leikitä niin pitkillä neuloilla. Saa nähdä. Parissa päivässä pitäisi tulla tulokset ja sitten selviää, saanko terveen paperit kolesterolien sun muiden suhteen. Mä haluaisin vielä kyllä mittauttaa muun muassa D-vitamiinitasoja ja kaikkea muutakin, mutta se jää ehkä seuraavan terveysviikon aiheeksi. Katsotaan nyt ensin tää. 70 € meni sinne, mutta se on se arvosta. Toivottavasti ei tule mitään yllätyksiä. Onneksi kuitenkin ollaan vielä nuoria, niin pystyy korjaamaan sen asian, jos sieltä nyt jotain
jotain yllättävää sitten eteen tuleekin, mutta ehdottomasti kannattaa omaa terveyttään seurata erilaisin keinoin. Nykyään se on helppoa. Verikokeet, verenpaineet, sykkeet, kaikki kertoo aika paljon omasta terveydestä ja niihin pystyy aina vaikuttamaan. Jäädään odottelemaan tuloksia.